No niin, moi moi taas kaikki rakkaat ystävät ja jatketaan Pythonilla ja nyt mennään sitten merkkijonojen tai jatketaan näiden merkkijonojen puljaamista edelleen ja mennään niinku tällaiseen yksinkertaisiin merkkijonojen pilkkomisiin ja tämmöisiin, että jos me haluttaisiin nyt niin kuin rakentaa vaikka joku koneoppimismalli, joka katsoo meidän joku merkkijono. Tai laittaa niin kuin merkkijonon sana kerrallaan johonkin taulukkoon, että me saadaan sellainen sanalista sieltä. Sitten me annetaan se sille meidän vaikka jollekin neuroverkolle, että käsittele tota. Ja sitten kun me ollaan saatu se lista sieltä, niin se merkki on niin listaksi, sanalistaksi, niin sitten olisi joku hyvä tapa, jolla me voidaan palauttaa se takaisin niin kuin siihen alkuperäiseen muotoon, eli merkkijonoksi. Ja Pythonissa on olemassa tämmöisiä valmiita kirjastoja, esimerkiksi NLTK, varmaan muitakin on, mutta NLTK on itse asiassa mun listalla aika korkealla semmoisista kirjastoista, jotka on todella hyviä Pythonissa. Et muita tällaisia vaihtoehtoja on Numpy ja Pandas ja tällaiset, mutta NLTK, eli Natural Language Toolkit, on niinku tosi hyvä systeemi tällaisessa. Mutta näitä samoja asioita voidaan tehdä ilman NLTK:ta. Eli mä näytän nyt tämmöisiä yksinkertaisempia tapoja käsitellä tuollaista merkkijonoa. Mulla on tuossa toi lamppu, ja musta vähän tuntuu, että se on sen näköinen, että syttyykö se palaamaan. Ihan oikeasti. Mä taidan sammuttaa, mä en tiedä, mulla ei näppäimistöllä mitään valoa, että katsotaan, mitenkä äijän käy nyt pimeässä sitten, mutta mä suoraan sanon uskalla pitää tuossa päällä. Se ihan oikeasti välkyttää siihen tahtiin, että pian tapahtuu jotain. Se vähän näyttää semmoiselta. Joskus kun laittaa päälle, niin muuten mun toinen monitori sammuu, että kyllä se jotain vähän, sähkö menee vähän väärään paikkaan. Joo, mutta katsotaan, yritetään selvitä, ettei talo pala. Joo, eli aloitetaan. Eli mä oon tehnyt tänne ihan tällaisen nopeita alkuvalmisteluja. Mä yritän tässä koodata tämän liveenä, katsotaan miten tässä käy. Eli mulla on täällä tämmöinen lause, kun ohjelmointi on mukavaa, ja sitten mulla on tällainen pitempi teksti, eli mulla on tällaisia lauseita täällä, jotka mä jaan tuolla pisteellä. Ja mä yritän tehdä nyt semmoisen aliohjelman, joka pystyisi niin kuin käsittelemään molemmat, eli mä pystyn ottaa sieltä niin kuin tuosta merkkijonosta tästä niin kuin tästä lauseesta, niin mä pystyn ottamaan sieltä jokaisen niin kuin sanan talteen. Sitten mä pystyisin ottamaan täältä niin kuin tästä lauseesta, niin kuin, kun täällä on kaksi lausetta, jotka on me erotettu pisteellä, niin mä pystyisin erottamaan ne. Tuolla NLTK:ssa on Word tokenizer ja sitten siellä on sentent tokenizer, eli sillä pystyy noita lauseita erottelemaan keskenään, mutta mä yritän tehdä nyt tällaisen yksinkertaisen jutun, millä me voitaisiin tehdä tämä sama asia. Tosin NLTK:ssa ne hommat tehdään niin paljon paremmin, että jos mä niin kun saan valita, niin kannattaa käyttää sitä. Mutta mä ajattelin tehdä tällaisen oman systeemin, niin voidaan niin kun saadaan pieni käsitys siitä, koska NLTK nyt on tietysti aika raskas tai sellainen iso mötikkä, että sitä ei ehkä kaikkiin pieniin juttuihin kannata tehdä, että nämä on kuitenkin aika nopeita itse koodata, niin on ihan hyvä osata nämä. Ja mä teen nyt sinne aliohjelman ensiksi, eli jos mä laitan vaikka siihen, että se aliohjelman nimi olisi vaikka string to list. Elikkä laitetaan vaikka string näin. Elikkä se muuttaa niinku ton merkkijonot niinku sanalistoiksi. Ja me annetaan sinne se
merkki on. Ja nyt me ruvetaan sitten kattoon sitä läpi. Ja jos me nyt lähdetään kattoo ensiksi, että miten me pystytään niinku splittaamaan toi niin mehän halutaan sinne se lista, mihinkä me laitetaan ne sanat. Eli laitetaan vaikka li. Tää on nyt lista. Tai mä teen tämmöisen, kun tuota listaa ei voi käyttää, kun se on niin sanotusti Pythonissa varattu sana, niin mä laitan LST, lista. Ja sitten mä määrittelen sinne, että se mitä se on tämmönen, kun mä voin antaa sinne suoraan ton lista sanan, eli nyt se tietää, että sieltä tulee lista sinne, ja sitten mä annan tolta ton string tuosta. Niin tohon tulee sulku. Eli mulla on niinku listan konstruktori tässä. Ja sitten mä laitan string, ja sit stringistä löytyy tällainen niinku split. Eli split. Ja sitten mä annan sen mikä erotin mulla on siellä. Eli jos me nyt ajatellaan, että me halutaan sanoja sieltä erotella, niin meillä on niinku tyhjä välilyönti siinä. Eli mä annan sinne vaikka niinku näin. Niin laitetaan vaikka siihen väliin. Ja sitten kun meillä on se lista, nyt toi periaatteessa tekee sen. Ei näytä, että mitään muuta tehdä. Ja mehän voitaisiin nyt tulostaa tietysti tämä tästä, mutta kun mulla on hetkinen, nyt meni väärään kohtaan. Elikkä return lista, elikkä toi LST. Näin. Ja nyt kun mulla on toi tolla, niin mä voin tehdä tällä lailla, että mä printtaan sen vastauksen, mitä se sieltä antaa. Elikkä mä käytän itse tekemääni string to list. Ja itse asiassa mulla tuli mieleen, että toi kannattaisi varmaan olla text to list, mutta joka tapauksessa, niin elikkä tuli vaan mieleen tuossa, että voisit nimeä muuttaa. Hetken päästä voi tulla noin katsoa yhtä toista juttua, jonka mä varmaan kyllä teen tähän samaan juttuun, mutta katsotaan nyt ensiksi tää. Elikkä mä annan ton lause ykkösen sinne. Lause ykkösen, ja katon, että mitä se sieltä, nyt sen pitäisi tulostaa, tai niin kuin pitäisi antaa mulle sieltä se listana. Joo. Elikkä se niin kuin luo, ja nyt mä voin, otan sen nyt kuitenkin sitten jonnekin. Elikkä mä otan tähän, että vaikka sanalista, tai sanat. Mä laitan lista. Sanat lista. Ja se on tuo noin. Ja mitäs mä tein väärin? Ai niin, tuolla on ylimääräinen. Noin, nyt se toimii. Sitten mä tulostan se. Nyt mä voin niinku tulostaa sen elikkä type ton sanat lista. Niin nyt se antaa mulle, että se on listan muodossa. Joo. Ja nyt mä voin tietysti tulostaa sen vielä. Niin näin yksinkertaisesti periaatteessa niin kun
tuolla rivillä. Vaikka tuolla splitillä ja katsotaan sieltä, että minkä mukaan se, niin kun, jos me halutaan vaikka pilkun mukaan katsoa, niin tota, sitten vaan siirretään tuohon, tai muutetaan tuohon pilkkuun. Ja mä näytän hetken päästä yhden, tai seuraavaksi yhden toisen jutun, mutta mä nyt vielä tulostan tuon tuohon sanat lista. Joo, eli nyt se on meillä. Nyt me voidaan käydä vaikka foorilla toisten läpi tota, niin kun, tulostaa yksi kerrallaan ne, jos halutaan. Ja, mut se ei kuulu nyt tähän, mutta foorillahan voidaan käydä tuo lista läpi. Ja tota... Ja. No niin, sitten meillä on tällainen pitempi tässä. Ja mä oon tehnyt tän nyt sillä lailla, että mä ajattelen, että kun tuolla... Tota... NLTK:ssa on tää tota... Cent tokenizeri, joka tota, pystyy niinku, katsomaan niinku, tekstistä lause kerrallaan. Et se jakaa ne lauseet ja laittaa ne lauseet niinku, listaan yksi kerrallaan. Niin, tota, ja se, jota me voidaan sitten, kun me ollaan saatu se ensiksi lauselista, niin me voidaan vielä jatkaa se, niinku, että me jaetaan ne lauseet vielä sanoiksi. Eli tämmönen homma käy. Niin, tota, nyt jos me halutaan ne niinku, tota, lause kerrallaan sieltä pois, niin jos mä muutan tätä pikkusen, niin me saadaan tää, niinku, tää homma toimimaan, elikkä tota, jos mä laitan tuohon nyt, niinku, että me voidaan käyttää tota, tässä tällaista, kun erotin, elikkä se on se merkki, jolla niinku, me erotetaan niitä juttuja, ja mä annan sinne nyt niinku, default-arvoksi tyhjän merkkionon. Tai siis tollasen tyhjän. Elikkä tuon. Ja tota... Elikkä jos mä en anna sinne mitään, niin tota... Niin se niinku... toimii tällä lailla. Jos mä annan näin, niin se tekee samalla lailla. Ja tota... Nyt me voidaan sitten jakaa toi nämä niinku nämä pisteen nämä niinku lauseet. Ja lauseethan nyt tää nyt ei tietenkään aina päde, mutta yleisesti ottaen niin lause loppuu aina pisteeseen. Niin jos me otetaan, että piste on meille se, että me jaetaan sen mukaan, niin me voidaan varmaan aika hyvin kuitenkin jakaa ne. Tosin tulee ongelmatilanteita, mutta ei tämä NLTKkaan ihan kaikkia löydä. Siellä on nyt se on niinku paremmin koulutettu niinku tällainen koneoppimismalli. Ei sitä nyt ihan tekoälymalliksi voi sanoa, mutta tämä koneoppimismalli. Ja siellä on niinku valmiita niitä koulutettuja algoritmejakin. Elikkä tota, mä oon sitä pikaisesti silloin siinä tota koneoppimisvideossa keskustelin siitä. Mikähän se videon numero on, mä voin laittaa sen tuonne vaikka kuvaukseen, että mistä löytyy se, niin tota, voitte käydä siitä katsomassa, tai jos on fiksu, niin tuossa oli tuossa varmaan ylälaidassa nyt se tota, videon tota, linkki, tai linkki siihen videoon, niin tota, mutta sekään ei toimi siellä kunnolla, mutta katsotaan nyt, että jos mä saan itse, että tämmöiset ainakin yksinkertaiset video tai tämmöiset yksinkertaiset tota, lauseet, niin nämä niinku toimis. Niin tota, niin nyt meillä pitäisi toimia tuolla lailla, niin me voidaan kuttua tätä ääni meinaa mennä, ei pitäisi olla koronaa kylläkään. Niin tota, elikkä mitäs meillä, elikkä tota, jos me laitetaan vaikka tää lauselistat, tai lauselista, ja halutaan sinne nyt se niinku samalla lailla, elikkä lauselista, ja tota, sit me halutaan jakaa se tota, tätä mä ajattelin, että se olisi ehkä ollut parempi, että se olisi ollut teksti, koska nyt se ei ole pelkkä merkki, tai siis nyt se ei ole pelkkä tota, tai no onhan tämä nyt tietysti pelkkä merkki on, kun se on tämmöinen. No on se ihan hyvä, toi on ihan hyvä toi nimeämiskäytäntö, joo. Ja tota, sit mä annan sinne sen tota, ton pidempi teksti,
pidempi teksti ja sitten mä annan sinne, tota, jos mä haluan, että se ottaa pisteellä sen, niin se etsii sen pisteen. Niin tota, katsotaas nyt, mitä tapahtuu nyt. Ja sitten niin, jos mun pitää vielä varmaan tulostaa se tuohon. Nyt mä en tulosta sitten sitä merkkiä, sitä tyyppiä enää, vaan mä laitan sen vaan lauselista. Noni, eli näin se skulaa. Ja eli mulla on tollanen tuolla aloitin ohjelmoa, niin 80-luvulla ensimmäinen kieleni oli basic. Joo. Mitäs muuten? Se tekee nyt yhden ylimääräisen. Niin joo, tässä on nyt niinku kaksi semmoista. Tässä on kaksi ongelmaa, eli se ei ota tuota pistettä sinne mukaan, se ottaa sen pois. No siinä nyt ei ole sinänsä mitään. Me voidaan vaikka lisätä sinne se piste sitten, mutta tota, nyt on siis se sellainen ongelma tässä, että tota se, kun se tulee tähän viimeiseen, niin se niin kuin lähtee vielä splittaamaan sitä seuraavaa, mutta kun se ei löydä sieltä mitään, niin se. Tähän en osannut kyllä nyt varautua. Katsotaan nyt, jos mä. Millähän lailla tää toimisi? Kun mä muistelisin, että Pythonissa tota, listoilla on tällainen kuin filter. Mä oon mielestäni, mä tähän aikaisemminkin törmännyt, mutta en yhtään muistanut, että tällainen juttu meinaa tulee tähän. Niin tota, mitenköhän se muuten se filter toimisi? Sillä se varmaan sai, sen sai todella, varmaan monia muitakin tyylejä on, mutta mä muistelisin, että mä sillä on ottanut joskus pois. Pitäisköhän mun lähteä koittaa ihan niinku, vaan niinku, elikkä yritetään tossa nyt vielä ottaa siitä se tyhjä merkkiono pois. Elikkä tota, sehän on siellä niinku siellä merkki, tai siellä listassa on tää se filteri. Elikkä mä teen listan. Elikkä siis mä luon nyt tavallaan uuden listan tohon vanhan listan päälle. Ja no. Kettu. Tota. Sitten me laitetaan sinne sellainen kuin olisiko siellä sellainen kuin filter? Kyllä siellä on, mutta miten se toimii, niin se on sitten toinen juttu. Pitäisikö mennä vähän lähemmäksi katsoa, että mitä tuossa lukee? Eni. Mitenhän tämä toimii? Pitäisköhän googlata vai tota, sinne nyt varmaan annetaan se tota. Sinne nyt varmaan annetaan se, että millä se niinku se merkki tai se niin se lista ja sitten se, että mitä me halutaan sieltä filteröidä pois. Mut mitenköhän se toimii? Tästä nyt tuli vähän ongelma ja ongelmalle niinku en tajunnut tuota, että toi tekee, mutta haluan nyt tehdä tämän niin kuin kuitenkin ihan oikeasti valmiiksi. Pitäisköhän mun lähteä googlaamaan, katsotaan. Niin joo. Otetaan sitten. Ei tuossa ole mitään niinku sellaista vakavaa. Jota en halua teille näyttää. Ja tota, niin jos mä nyt katon täältä, että Python, jos tää menee pitkäksi, niin mä tota otan tämän pois sitten, mutta tota Python
list ja filter. Koska näin, näinhän tämä ohjelmointi, tätähän tämä on periaatteessa. Tuolta löytyy varmaan heti. Millähän lailla, joo, tää. Filter. Tässä vaan nyt halutaan niinku kokonainen lista filteröidä pois. Mitenkä mä, jos mä haluan vaan yksittäisen merkkijonon sieltä, tai siis yksittäisen merkin pois, niin miten mä sen teen? Ei tossa oikein. Siis elikkä filter funktion. Ja tota, sitten se, eli siinä annetaan se minkä mukaan se filtteröi sen. Eikös näin oo? Joo, eli siinä annetaan se, sinne annetaan se tota, niin kuin, että minkä mukaan se sen me filtteröidä, sitä annetaan se materiaali, mikä me sinne annetaan. Eli siis nyt tässä tapauksessa niin me annetaan sinne tota, missä se oli? Joo, tää, mutta mä nyt haluan näyttää tämän livenä, jos ei tämä nyt aivan kauheasti, mä sitten leikkaan tätä pois. Mutta jos te nyt katsotte tätä, niin varmaan tämä ratkee kohtuullisen nopeasti. Eli siis, jos mä haluan sinne nyt, olisiko se sitten tyhjä merkki on? Ja sitten mä haluan sinne sen ton LST. Listan. Ei näytä onnistuma. None. Toimitko se sillä? Koska tämä ei toimi, koska se antaa tuohon alaviivan, niin se pystyy sanoa heti, että se ei toimi. Koitetaan sitä none. No niin, katsotaan. Nyt se ei alkaa anna sitten mitään virheitä. Tähän voi olla, ettei se toimi, mutta se ei alkaa anna. Eli nyt meillä on tommonen merkki on tuolla. Jos tää häviää täältä, niin olen aika nessinä. Hemmetti vielä, se hävisi sieltä. Eli se, joo, eli se toimii tällä lailla. Joo, eli se tota, jos me halutaan sieltä se tyhjä, jos me nyt halutaan esimerkiksi tästä listasta, niin me halutaan tota, niin kun, että meillä on tyhjä tota, täällä, niin kun, vaikka, että meillä on vaikka nyt tyhjä, tota, että tämä itse asiassa toimii nyt, se ei nyt ota sitä tyhjää siihen, mutta tällä lailla, joo, eli tuolla lailla se toimii. Oho, no vähän meni yliaikaa, mutta parempi nyt näyttää tämä ihan livenä. Tässä on nyt se, että se tekee tuonne tyhjän merkkiä, tyhjän tota, onnistuiskohan se muuten ihan, että siinä ei olisi mitään tollasta. Että ei se. Se tarvii sinne näköjään tota tyhjän. Mutta se on nyt toi, että se on nyt ainoa pieni ongelma se, että se tota, tekee ylimääräisen tyhjän tota, tohon alkuun. Mutta siitäkin me selvitään hetken päästä, mä voin näyttää, että miten me voidaan tehdä toi pois tuosta. No niin, nyt jos meillä on tää, no niin, nyt mennään sitten siihen, että me saadaan lista tota, niin kun jaettua tota, takaisin niin kun
merkkijonoksi. Eli nyt meillä on niin päin, että meillä oli merkkijono, nyt meillä on se sanalista. Jos me halutaan se sanalista uudestaan merkkijonoksi, niin mitä nyt tehdään sitten? Niin tämäkin voi tehdä monella eri tavalla. Mä itse asiassa näitä varmaan niin kuin kattelinkin tässä jo, niin olisiko se täällä? Niin jo tässä on näitä, kun mä katsoin ennen kuin mä rupesin tekemään tätä. Niin hetkinen, onko tässä justiin se, mitä mä katsoin, vai onko tää? Joo, niin tää on tässä käydään nämä kaikki läpi. Mä laitan sen tuonne toiselle, että jos tässä nyt tulee joku ongelma mulla, niin mä voin siitä sitten katsoa, mutta mä katson näitä nyt muutamia, koska ne on erilaisia. Niin se tapa, mitä minä käytän, jos mulla on tällainen sanalista ja mä haluan sen takaisin merkkijonoksi, niin mä käytän joinia. Elikkä me tehdään tällainen vaikka että uusi merkkijono, M-jono. Niin mun mielestä tämä on se kaikkein yksinkertaisin tapa. Tämä voi tosiaan tehdä muutamalla muullakin eri tavalla, mutta mun mielestä niin tämä on se niinku tapa, millä tämä kannattaa tehdä. Eli me tehdään siihen ensiksi tyhjä niinku, tavallaan välilyönti. Ja sitten me tehdään siihen niinku, piste ja kirjoitetaan sinne, että join. Ja sitten me annetaan tuonne joiniin sisälle toi meidän toi sanatlista. Ja periaatteessa tämä pitäisi toimia. Se ei tarvitse mitään muuta. Jos mä nyt tulostan tämän niinku tuohon uuteen merkkijonoon, niin meidän pitäisi saada nyt se näkyviin. Joo. Eli nyt meillä on tää, meillä on alun perin tää lause ykkönen on, että ohjelmointi on mukavaa, sitten me muutetaan se tollaiseksi listaksi ja sitten me puljetaan se tuolla joinilla takaisin. Niin kuin takaisin samaan muotoon mistä me lähdettiin. Elikkä jos me halutaan antaa esimerkiksi jollekin tekoälymallille, jollekin tekstintunnistusmallille, niin me halutaan antaa tekstiä, niin me kannattaa antaa jollekin neuroverkolle se sana kerrallaan. Tai oikeastaan merkki kerrallaankin jossain tapauksessa, mutta mahdollisesti sana kerrallaan. Mutta sitten kun me halutaan tulostaa sieltä jotain, niin kun se antaa niitä mahdollisesti listana meille takaisin, niin me ollaan tuolla joinilla sitten nopeasti niin kuin muuttaa se takaisin. Sittenhän on yksi mahdollisuus on itse asiassa tämä nyt on aika pitkälle samanlainen, koska me voidaan tehdä tällainen juttu, eli me voidaan tehdä tähän, että toi uusi M-jono on niinku tyhjä merkkijono. Tai siis tyhjä merkki. Ja sitten me laitetaan tähän tämä uusi merkkijono. Elikkä me, koska siis tää on niinku sen ajatus on se, että se tässä kun se huomaa, että tämä on niinku string, niin se toi joini tavallaan ymmärtää sen, että jokainen sana, mikä sieltä listasta otetaan, niin mä muokkaan sen semmoiseen muotoon, että mä voin yhdistää sen tohon merkkijonoon. Elikkä siis laitan ne stringeiksi. Tää on se yksi tapa tehdä. Tässä on se hyvä puoli, että nyt me varmistetaan, että tämä uusi merkkijono, mikä me ruvetaan tätä joinaamaan, niin tää on varmasti tyhjä. Elikkä tää on niinku nyt tässä vaiheessa tyhjä, koska me ollaan määritelty se täällä tyhjäksi. Tämä on se yksi mahdollisuus, koska jos me
nyt vaikka niin kuin ollaan laitettu tänne jo valmiiksi jotain, niin silloin voi tulla vahinko, mutta nyt kun me varmistetaan tossa, että se on varmasti tyhjä, mutta siis mut mä käytän sanotaan 90% niin kuin kerroista, niin mä käytän tätä. Tää on niin kuin kaikkein yksinkertaisin tapa. Sitten me voidaan käyttää tietysti ihan niin kuin jotain for-lausetta. Mä katson vaan, että olisiko täällä. Niin, joo, eli mä voin vielä laittaa tämmösen, että tämmönen kuin vaikka, että niin kuin toi, eli mä laitan vaikka MJ nyt. Tämä nimeäminen nyt menee vähän, mutta tää on kans merkkiono. Mä haluan sinne tyhjän merkkionon nyt ensiksi. Ja sitten mä, paitsi että tuossa nyt ei tarvitse olla tollaista. Nyt me alustetaan se tyhjäksi merkkionoksi. Ja sitten mä rupean käymään niitä niin kuin sitten mä rupean käymään sitä listaa läpi, eli sanat listaa. Eli for lauseella vaan niin kuin mennään sitä me sanat läpi ja sitten me voidaan laittaa, että se on niin kuin vaikka tupla V, eli word. Iinen toi sanat lista. No se voisi olla vaikka äsken tietysti, mutta mä nyt käytän tuota tupla V:tä. Sitä yleensä käytetään tämmöisessä sanahommissa. Ja sitten me niin kuin tehdään, että tuohon M-jonoon niin lisätään aina. Niin kuin V, mikä me sieltä saadaan. Elikkä siis tämä. Me käydään sitä sanat listaa läpi ja aina kun me tullaan uuden sanan kohdalle, me asetetaan se tuohon V muuttujaan ja sitten me täällä lisätään tuohon M-jonoon, joka on ensimmäisellä kerralla tyhjä. Me lisätään sinne yksi sana, sitten me mennään toisella kertaa. Sitten me laitetaan toinen sana ja sitten mä voin tulostaa täällä ton M-jono. Elikkä noin. Ja katsotaan, minkälainen sitä tulee. Ja nyt siinä ei ole välilyöntejä. Elikkä no, laitetaan sinne välilyönti. Elikkä näin. Nyt siellä pitäisi olla välilyönti. Joo. Elikkä tää on toinen mahdollisuus tehdä tää. Varmaan vieläkin löytyy jotain, mutta nää on niinku ne yleisimmät. Mut mun mielestä tuo join-homman käyttö on niin, siis kun se menee yhdellä rivillä tossa. Ja siellä ei tarvitse kikkailla mitään näin. Se osaa tehdä noin välilyönt valmiiksi sen. Et käyttäkää sitä. Ihan tällainen toive. Ja sitten mitäs mulla oli vielä jotain. Mulla on vähän sitä suunnitelmaa, mitä me meinaan kertoa. Niin, no mä voisin vielä siitä kertoa, että kun mä sanon, että tuolla on tuossa on tyhjä tuollainen, niin yksi tyhjä tuommoinen, niin meillä on olemassa tämmöinen kuin strip-metodi täällä string-luokassa, jolla me saadaan se homma hoidettua. Nyt, jos mä nyt otan vaikka tähän niin kuin esimerkkinä vaikka tällaisen vaikka nimijono. Ja mä laitan sinne yllätys vaikka oman nimeni. Niin jos mä teen vaikka nyt tällä lailla, että meillä on jotain dataa jossain niin kuin
tiedostossa ja me otetaan sitä, sitä rivi kerrallaan, niin joskus todella usein, ei joskus vaan todella usein, niin ne tiedostot saattaa olla hyvin epäselviä. Eli siellä voi olla vaikka niin kuin tällä lailla, että siellä on tyhjä näin, ja sitten on vaikka Petri, ja sitten on näin, on niin kuin merkkijono, tämmönen. Ja nyt jos mä katson sen, mä teen sen nyt tällä lailla ensiksi, että mä voin laittaa print, ja mä näytän, että kaikki uskoo, että tää toimii näin. Eli len, ja sitten toi nimijono. Noin. Niin jos mä nyt tulostan sen pituuden tossa, niin se on tulostaako se nyt mulla? Nyt mä teen tänne forcein mukaan sisään. Joo, eli siis nämä tehdään. Mun pitää mennä syömään mulla. Varmaan mikkiinkin kuuluu, että mun maha murisee. Mutta tehdään tämä video nyt, en mä nyt varmaan tässä verensokeri alhaisuuteen kuuppaan. Nyt tää meni tänne Forcella mukaan ulkopuolelle, niin nyt se tulostaa meille sen lennin, eli se 13. Eli periaatteessa, jos täällä on näin paljon näitä tyhjiä rivejä, tai siis tyhjiä merkkejä, jos me halutaan päästä näistä eroon, niin me voidaan tehdä, meillä on tällainen kuin strip täällä, eli tämä niin kuin tämä nimijono on niin kuin toi uusi nimijono on toi nimijono.strip. Ja tämä strip toimii nyt sillä lailla, että se niin kuin ottaa siitä alusta ja lopusta niin tyhjät merkit pois. Ja sitten jos mä tulostan tämän vielä, sinne ei tarvitse laittaa mitään tällaista normitapauksessa, niin mitään parametreja. Ja nyt jos mä tulostan ton, että mitä se niin kuin sen jos mä tulostan sen, että mitä ton M-jonon tai nimijonon niin kun se lenni nyt on, nyt kun mä oon käynyt sen, ja sitähän mä voisin tietysti, no hetkinen, mä voin nyt tulostaa sen niin kun tuohon sen nimijono. Niin nyt jos mä otan tällä lailla, niin nyt se on niin kuin, se oli tämän tyyppinen, tällainen se merkkijono, ja nyt se ottaa, eli siis ne, sitähän nyt ei näe täältä, pitäisikö mun vielä muuten tulostaa tossa se mä sitten tulostan vielä tässä, niin kaikki näkee nyt, että minkälainen se, painoin väärää nappia, piti kirjoittaa, että print, niin mä otin sen ensimmäisen siitä, mitä on. Nimijono. Niin nyt jos mä tulostan tän näin, niin nyt tää niinku toi on niinku Petri. Ja se on, sillä on 13 pituus, ja nythän se ei näytä, että täällä on täällä on tyhjiä jono, tai siis tyhjiä merkkejä, mutta ne on todella täällä. Elikkä nyt se ottaa ne kaikki pois, ja nyt se on vaan niinku, että se loppuu tuohon. Se ottaa kaikki tyhjät pois, niinku alusta ja lopusta. Mut silloin, jos mä teen tällä lailla, että mä kirjoitan tähän, että jotain tänne, että vaikka nyt oman nimeni, niin nythän se ei ota tästä välistä. Nythän se ei ota tästä välistä näitä merkkejä pois, koska siis se ajattelee tää Pythoni, että nämä on niinku tarpeellisia. Et se ottaa ainoastaan näistä niinku tästä lopusta pois. Elikkä jos mä niinku, elikkä kun toi nyt on tuo pituus on nyt niinku 18. Niin jos mä teen tänne muutaman tyhjän merkin, niin nythän se ei pitäisi olla 18, mutta
Mutta se on edelleen 18, koska se ottaa tuolta lopusta ne pois. Mutta tästä välistä se ei ota pois, koska se ajattelee, että ne on niinku tarkoituksellisesti siinä. Että tämä ottaa ainoastaan tuosta niinku alusta ja lopusta ne tyhjät merkit pois. Tällä on niinku oikeasti suuri merkitys, jos katsotaan jotain tekstitiedostoa, ja sieltä löytyy tekstiä, ja se otetaan jonnekin koneoppimismalliin esimerkiksi. Ja siellä on tyhjiä merkkejä alussa, niin se sekoo se homma. Eli tämä on niinku hyvin tärkeä metodi käyttää näissä niinku merkkionojen puljaamisessa. Ja sitten me voidaan tosiaan muuttaa kaikki merkit, niinku, no senhän mä taisin näyttääkin jo aikaisemmin, mutta jos mä nyt vaikka, mä nyt täytän vielä nämä, elikkä jos mä tota, mä nyt laitan vaikka ton nimijono, koska se on jotenkin siinä kivasti, niin mä voin sen niinku, nimijono on tota, toi nimijono, ja sieltä löytyy tällainen, esimerkiksi tällainen kuin uppercase. Tai siis upper näköjään, ei se ole uppercase, se on tuossa, olisiko Javassa. Niin nyt se muuttaa kaikki merkit isoiksi. Sitten jos mä laitan sinne loweriin, niin se muuttaa kaikki merkit pieniksi, koska silloin jos me tekstiä esimerkiksi vertaillaan, niin sillä on todella suuri merkitys, että, tai siis on merkitystä sillä, että onko se iso vai pieni merkki, niin ne pitää muuttaa aina samoihin. Niin tota, tää niinku onnistuu tällä lailla. Ja nää on niinku mun mielestä, jos niinku multa kysytään, ja mitä mä niinku on tekstin kanssa joutunut puljaamaan. Itse asiassa mä oon Pythoni ja tekoäly tai koneoppimismallien kanssa, niin enimmäkseen niinku puljannut kahden niinku tällaisen alan kanssa, on kaikkein eniten tehnyt koneen näkö, että kuva-analyysin kanssa, ja sitten tota, sitten niinku tällaisen NLPn kanssa. Niin ne osa-alueet on sellaisia, että mä niinku väitän osaavani kohtuullisen hyvin. Niin nämä on ne mun mielestä niinku näillä pääsee alkuun. Elikkä siis, ja sitten siellä NLTK:ssa on niitä sentence tokenizereita ja sitten tota word tokenizereita, joilla pystyy niin kuin paremmin kuin meillä mulla tässä. Mutta tämäkin on ihan kohtuullisen mun mielestä tämä. Elikkä tällä voi niin kuin erottaa tota sanoja ja sitten myös kokonaisia lauseita. Ja sitten jos meillä on tämä lause tota, meillä on vaikka tämä tässä, niin voidaan antaa sitten tämä niin kuin tolle tota sille teksti, jos me halutaan täältä niin kuin yksittäiset, tai siis sanat, kaikki yksittäiset sanat, niin me tehdään tälle vielä se, että me muutetaan esimerkiksi tämä lista, me muutetaan se joksikin merkkionoksi, ja sitten me annetaan se merkkiono vielä tälle samalle hommalle, ja annetaan sille, että aina kun tulee tyhjä niin tota, niin tee meille, se on uusi sana. Ja sitten me voidaan tuolla stripillä ottaa ne, että jos siellä on niinku ylimääräisiä, niinku ton merkkijonon alussa joku ylimääräinen välilyönti esimerkiksi tossa, me voidaan antaa se tuonne stripille, niin se hoitaa ne pois. Et siis niinku näin. Joo. Tässä oikeastaan kaikki, mitä mulla on niinku tarkoitus puhua. Ja tota, joo, eipä tässä muuta. Nämä on ne mun mielestä tärkeimmät niinku merkkionojen käsittelyssä. Tottahan sitten löytyy vaikka kaiken näköisiä, mutta niinku mä halusin ton näyttää tuossa niinku videolla ton tota filter-homman, koska tää ohjelmoinnin kanssa pelaaminen on periaatteessa googlaamista. Siis Google on niinku se tärkein asia, mikä mun mielestä ohjelmoijalla on. Että, siis jos ajatellaan, että siihen aikaan, kun minä aloittelin näitä hommia, no jos nyt mennään niin kauaksi, niin joskus kuusnapalla Basicillä 80-luvun lopulla, niin tota, se oli, että jos olisi näin paljon ollut apuvälineitä, niin ei olisi ehkä niin paljon tarvinnut niin kuin hakata päätä seinään. Että tota, ja silloinkin vielä, kun mä tota 2000-luvun alkupuolella yliopistolla tota hommailin, niin
ja niitä harjoitustöitä siellä tein, niin ei silloinkaan ollut niin kuin, että ne oli periaatteessa kirjoja, mitä katsottiin. Niin nyt sulta löytyy niin kuin, mitä, niin paljon vaan matskua, mitä haluat. Ja varsinkin jossain Pythonista tai JavaScriptista, niin sieltä löytyy niin paljon hyviä tutoriaaleja, että varmasti löytyy jonkinnäköinen ratkaisu jostain. Ja siinä on muuten itse asiassa yksi suurimpia ongelmia, koska sitä tulee allekirjoittanutkin, niin kopioi, ihan siis kopipastella ottaa, enkä mieti sitä vastausta, minkä mä saan sieltä. Ja siinä on se ongelma, että sitten kun seuraavalla kerralla joskus muutaman kuukauden päästä tulee, tai muutaman viikonkin päästä tulee sama homma, niin sä muistat sen, että mä oon käyttänyt tätä, mutta et sä muista, miten se koodi meni, kun sä et ole itse kirjoittanut sitä, että otit vaan kopipasta ja mahdollisesti muutit jotain juttuja. Että tämä kopipastaaminen ja tällainen, että kaikki löytyy jostain niin kuin, että sun ei tarvitse ollenkaan niin kuin miettiä, että miten se algoritmi menee, niin se ei ole ehkä kuitenkaan kaikkein paras asia. Että mä oon yrittänyt nyt vähän pitää sellaista niin kuin Google-lakkoa tässä, että yrittäisin niin kuin itse keksiä ennen kuin rupeaa googlaamaan, jos on tällainen yksinkertainen asia. Et yrittänyt vähän sillä lailla niin kuin miettiä ensiksi sitä algoritmia, enkä lähtisi pelkästään kopipastaamaan, koska siinä ei opi. Et ihan sellainen neuvo vaan sellaisille, jotka opettelee näitä juttuja, niin kannattaa käyttää se nyt ainakin vähän aikaa niin kuin miettiä sitä ensiksi ennen kuin lähtee googlaamaan, jos varsinkin joku algoritmi on. Sitten ja kirjoittaa se algoritmi niin kuin jollain ihan selkeällä suomen kielellä ensiksi, niin kuin, että miten se toimii. Ja sitten ruveta katsoa Googlesta, miten syntaktisesti tämä homma tehdään. Et esimerkiksi PyCharmin tämä helppi tai tämä, niin se antoi mulle vinkin filter-hommasta, että siellä oli none. Niin mä päätin koittaa ja sehän sattui toimimaan. Kävi niin sanotusti helvetinmoinen tuuri, voi sanoa, mutta se sattui toimimaan. Mutta se, että mä koitin siihen ensiksi sitä tyhjää merkkiä, mutta mä tajusin, että sehän näytti siinä, että se ei toimi. Se käsittelee listoja, se käsittelee merkkiä. Joo, eli silloin, jos on tyhjä se listan alkion sisältö, niin silloin se, joo, no ne, joo. Nyt kun miettii, niin se menee jo. Joo, mutta tällainen muistutus tässä, että jos tosiaan opettelette, niin kannattaa käyttää se puolisen tuntia siihen, että miettii ensiksi, sitten vasta googlaa, jos vaan malttaa olla. Koska jos se menee pelkästään siihen kopipastaamiseen, niin siinä ei opi oikein mitään. Joo, mutta jatketaan seuraavalla kerralla. Me varmaan mennään seuraavaksi. Mä oon miettinyt, että katsotaan noita vähän kehittyneempiä näitä säiliöluokkia. Siellä on stackia ja sitten on niinku query. Eli tällainen jono, tai tällainen, niinku, että sieltä otetaan niinku, jonosta otetaan aina seuraava. Niin käydään näitä läpi. Pythonissa on näitä, ja me välillä aina tarvitaan näitä sellaisia vähän erikoisempia. Niin mennään tätä nyt järjestyksessä, että nyt katsottiin nämä merkkijonot ja vähän näitä listoja, miten, niin kuin, miten me pystytään muuttamaan listoja merkkijonoja listoiksi. Niin nyt me mennään sitten kokonaan näihin säiliöluokkiin ja katsotaan niitä. Ja lähettäkää kommenttia, palautetta ja kysykää, jos jäi jotain epäselväksi, tai sitten jos joku tietää jonkun esimerkiksi paremman jutun, että mitenkä joku esimerkiksi mikä täällä nyt olisi, vaikka joinia, niin että jos tietää siihen vielä jonkun hyvän kikan, millä me voidaan tehdä tämä, mutta tätä mä käytän niin kuin 95% tapauksista. Itse asiassa en ole tainnut for-hommaa niin tehdä oikeastaan ikinä elämässäni. Tuo joini toimii, niin se on hyvä. Niin, ja sitten mun vielä piti muuten, kun mä mietin tuossa, niin kun mä puhun tuosta NLTK:sta, että jos joku tietää sellaisen hyvän niin kuin joko data-homma tai tällaisen niin kuin datamassan tai jonkun NLTK
kalikan, jolla saisi niin kuin suomen kielen siihen NLTK:hon. Että siellä olisi joku kouluttanut valmiiksi ne POS-sanat, eli siis tällaiset, että se tunnistaa niin kuin verbejä ja substantiiveja ja adjektiiveja. Ja se toimii englanniksi, siis suoraan niin kuin ottaa paketista tuon NLTK, niin se toimii heti suoraan siinä, mutta suomen kielellä se ei toimi. Mä oon kattellut, niin mä en sellaista järkevää systeemiä ole löytänyt, että Saksaan ja Espanjan kielelle on englannin lisäksi on jonkinnäköinen NLTK-juttu, mutta suomen kieltä se ei oikein osaa. Ja mä oon kerran yhtä tällaista projektia tehnyt vähän isompaa, niin me yhden kaverin kanssa tultiin siihen tulokseen, että kannattaa käyttää, niin kuin, että vaihdetaan se kieli englanniksi ja sitten puljetaan jonkun kääntäjän kautta, koska kääntäjät alkaa nykypäivänä olla kohtuullisen hyviä, niin se helpottaa sitä huomattavasti sitä. Mutta jos olisi olemassa semmoinen suomenkielinen juttu, koska sen itse treenaaminen niin on vähän... Se on, että jos vaan löytyy semmoinen suomenkielinen, niin laittakaa kommentteja, jos joku on tehnyt NLTK:lla suomeksi hommia, niin olisi mielenkiintoista kuulla, että miten se suomenkielellä, pystyykö sitä käyttää suomeksi. Joo, mutta eipä tässä muuta. Muistin tuonkin vielä. Mä mietin tätä ennen tätä, että jos NLTK:sta puhun, niin pitää kysyä tuossa videolla. Joo. Mutta jatketaan seuraavalla kerralla niistä säiliöluokista, niistä queerista stackista ja tämmöisistä. Ja jatketaan. Juu, moi. No niin, mä katsoin videota. Vielä jatketaan, vaikka pitkä video tulikin, mutta mä vielä päätin jatkaa tästä edellisestä, koska mä kaikki muut tämmöiset yleisimmät jutut, mä kävin joinin ja stripin ja nämä, niin vielä yksi, eli tällainen kuin replace, jolla me voidaan niin kuin korvata joku merkki jostain merkkijonosta toisella. Ja sitähän me tietysti voidaan käyttää niitä regular expressoreita, että jos me halutaan katsella sitä vielä tarkemmin niitä kaiken näköisiä juttuja. Niitähän mä näytin siinä yhdessä toisella videolla. Niihin mä en mene tässä. Mutta me voidaan käyttää tätä replacea täältä. Eli nyt jos mulla on tällainen lista, missä on niin sanotusti minä ja pojat, tyyliin Ismo Alangon yhdellä levyllä oli minä ja pojat, niin siinä on niin lista minusta ja muista pojista. Niin me voidaan tehdä tämmönen, että me asetetaan tuohon uuteen jonoon, jos me halutaan tämän päälle kirjoittaa nyt, tai sitten me voidaan luoda kokonaan uusi jono sinne uudella nimellä. Mutta mä nyt teen uuden jonon tuohon välille. Ja sitten mä annan se tämän näin, ja siellä on sellainen metodi kuin replace. Mä käytän pistettä se tuossa. Niin mä ilmoitan sinne, että minkä merkin mä haluan korvata ja millä mä haluan sen korvata. Eli tyhjällä, eli silloin joka kerta kun tulee pilkku vastaan, niin laita siihen tyhjä. Eli niin, ja sitten mä nyt vielä tulostan missä. Joo, eli mä otin sen, se oli siinä mulla kun mä testasin tätä, mutta mä otin sen pois, mä ajattelin, että mä kirjoitan sen tohon. Enpä sitten muistanut enää kirjoittaa. No niin, eli nyt se korvaa meille sen jokaisen pilkun niin tyhjällä. Ja nyt jos me halutaan sinne laittaa jotain muuta, vaikka kaksoispiste, niin se onnistuu. Eli tällä lailla me voidaan niin kuin yksittäisiä merkkejä poistella ja lisätä sinne jotain muuta. Ja sitten me voidaan tehdä niin kuin, että me halutaan sinne isompi jono. Ja näin. Me voidaan periaatteessa tehdä vaikka tänne kirjoittaa jotain vaikka. Tämäkin onnistuu.
Eli tämmöinen, tämä on vielä niin kuin, tämä unohtuu. Ja tätä kuitenkin tulee käytettyä todella paljon. Elikkä, se on polkku nyt, mutta pilkku piti kirjoittaa, mutta ymmärrätte varmaan. Elikkä, joo, elikkä näin. Elikkä, jos me halutaan sinne, siihen kohdalle jotain muuta, niin kuin joku homma, korvata joku toinen merkki jollain toisella, tai joku, periaatteessa joku nimi vaikka jollain toisella, niin, ja sitten me voidaan käyttää tätä regular expressionia, jolla me etsitään niitä, ja sitten käytetään tuota replacea ja muutetaan sillä. Eli näitä voi yhdistellä. Joo, mutta tätä tulee käytettyä paljon, niin mä päätin, että mä näytän tässä. Joo, ei muuta. Ja jatketaan seuraavalla kerralla. Joo, moi.